Tervetuloa mukaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat -ohjelmasarjaan. Tässä jaksossa käsittelen ihmisrotukysymystä. Onko ihmisrotuja vain yksi? Tähän asti on aina puhuttu ja uskottu, että on erilaisia ihmisrotuja, mutta se ei pidä paikkaansa. Erilaisia ihmisrotuja ei kerta kaikkiaan ole. Ja kuinka mä voin näin sanoa, niin tämä väite perustuu tieteelliseen menetelmään, eli moderniin tieteelliseen tutkimukseen, joka osoittaa hyvin tarkasti, että on olemassa vain yksi ihmisrotu. Erillisiä muita ihmisrotuja ei ole, ja rasismi on tarpeetonta, koska minkä takia sä olisit omia perheenjäseniäsi vastaan. Me olemme kaikki kirjaimellisesti veljiä ja sisaria, kun ihmisten DNA oli sitten valkoisia, mustia, keltaisia, punaisia. Ihmisten DNA on 99,9% täsmälleen samanlainen. Eli me olemme kaikki yhtä suurta perhettä. Ja nämä kuvat, mitä esiintyy tauluissa ja erilaisissa julkaisuissa, niin eri näköisistä ihmisistä, niin ne ei todista sitä, että olisi erillisiä rotuja, vaan on erilaisia ilmiasuja. Ja erinäköiset kasvot tulevat tämän epigeneettisen informaation puolelta, mistä aikaisemminkin on puhuttu, että olemme siis DNAn osalta 99,9% samanlaisia, mutta siellä DNAn ulkopuolella on semmoista tietoa, tavallaan niin kuin ihmisen softaa, eli tämmöisiä sovellusohjelmia, ja sieltä tulee ne erilaiset kasvun piirteet. Ihmisen kasvun piirteethän on tavallaan niin kuin sormenjälki, että sanotaan, että Kiinassa on yli 1 miljardi ihmistä, mutta kasvojen tunnistuskameroita ja laitteistoja siellä on 2 miljardia, eli 2 kameraa per ihminen, ja ne pystyy heti salmannopeasti sanomaan, että kuka henkilö on kyseessä. Eli sun kasvosi on ikään kuin sormenjälki, ja se on koodattu sinne epigeneettisen informaation puolelle, jota jokaisessa ihmisessä on. Eli muista, että rasismi on auttamattomasti antiikista ja vanhanaikaista. Jos sä puhut eri roduista, niin sä elät muinaisuudessa, sä olet vanhanaikainen ihminen. Rotuja ei ole, vaan kaikki olemme samaa perhettä. Onko mutaatiosta hyötyä? Nyt puhutaan paljon mutaatioista, että sanotaan, että mutaatiot vievät kehitystä eteenpäin. Sehän on tämän darwinismin niin kuin perusajatus, että tapahtuu DNAssa sattumanvaraisia mutaatioita, ja ne olisi sitten aiheuttanut kaiken kehityksen ja muun muassa nämä erilaiset kasvojen ilmeet. Se ei pidä ollenkaan paikkaansa, koska olemme samanlaisia DNAn osalta, ja se 0,1% eroa, mikä meidän DNAssa on ero, niin mitä sieltä löytyy? Sieltä löytyy syöpää ja sairauksia. Se on sitä rappeutunutta DNAta, ja siitä näkee niin kuin hyvin mielenkiintoisia asioita, joihin palataan myöhemmissä jaksoissa. Eli nämä mutaatiot, väitetään, että ne on tämän darwinistisen evoluution moottori, että mutaatiot, niin kuin sattumanvaraiset häiriöt tässä tiedostossa, niin aiheuttaisi sitten evoluutiota johonkin suuntaan, ylös tai alas tai samalle viivalle, niin ei se ole totta. Mutaatiot aiheuttavat vaurioita, ne on tiedostovaurioita, ja mutaatioista on siis haittaa. Tässä yhteydessä on mielenkiintoista todeta, että tämä evoluutio, josta kovasti vahdotaan, tämä darwinistinen evoluutio, niin muuten hauska tarina, mutta siltä puuttuu mekanismi.
kova tarina on ja täydestä on mennyt kuin väärä raha, mutta sillä ei ole mekanismia. Tämä väitetty mekanismi, vauriot tiedostossa ja luonnonvalinta, niin ei se tuota mitään muuta kuin vahinkoa. Eli se on oikeastaan aika koomista, että tämä yliopistojen ja akatemioiden markkinoima suuri hieno evoluutioteoria, niin muuten jännä juttu, mutta mekanismi puuttuu. Ja mekanismi ei voi olla mutaatiot, koska mutaatioista on haittaa. Ne siis vaurioittavat sitä perimän DNAta, ne vanhentavat, aiheuttavat sairauksia, syöpää ja lopulta kuoleman. Jos mutaatiot joskus palauttavat menetetyn toiminnon tai funktion, niin ei se todista uusdarwinistista evoluutiota ollenkaan. Tässä kuvassa näkyy, että miten kaikille käy, että nuoret, sileät, rypyttömät kasvot niin muuttuvat ryppyisiksi tietyssä vauhdissa. Ja tämä johtuu energiatuotannon häiriöistä, siis muistakin seikoista, kasvojen tiettyjen proteiinien kovettumisesta, vanhenemisesta. Ja ennen kaikkea tämä johtuu energiatuotannon eli solujen energialaitosten mitokondrioiden energiatuotannon heikkenemisestä. Ja se johtuu taas siitä, että näissä solujen energialaitoksissa mitokondrioissa on omaa DNAta, oma tiedosto, joka kärsii pahasti mutaatioista ja vanhenee ja rappeutuu ja energiatuotanto huononee ja tästä johtuu vanheneminen. Ja tämä on niin kuin meidät on ohjelmoitu kuolemaan ja vanhenemaan tietyssä iässä, että me emme elä ikuisesti ja joskus luomisen jälkeen pystyy elämään 900 vuotta, koska nämä tuotantolaitokset oli virheettömiä, niissä ei ollut näitä kertyneitä mutaatioita, mutta tähän asiaan palataan vielä. Mutta mutaatiot eivät ole mikään uutta tuottava ihme evoluution mekanismi, vaan ne tuottavat lähinnä vanhenemista, sairauksia, syöpää, kuolemaa. Muuttuuko ihminen toisenlaiseksi, kun käyttää älylaitetta? On esitetty näissä tiedelehdissä, joita mä kutsun tieteen iltasanomat tai tieteen iltalehti, jossa on kaikenlaisia tämmöisiä sensaatiomaisia tarinoita. Se on muuten jännä juttu, että tämä spekulaatio tai arvelu tästä evoluutiosta tai kehitysopista, niin sillä tienataan miljardeja, koska se synnyttää tämmöisiä tieteen iltasanomia, jotka keksii tämmöisiä huimia juttuja ja ne tienaa miljardeja myymällä näitä niin kuin humpukilehtiä nimellä tiedelehtiä, jotka on täynnä tätä alkuperätiedettä. Että muista, että alkuperätiede tarkoittaa, että kyse ei ole tieteestä, vaan ateistien tarinankerronnasta, koska kukaan ei voi tietää, mitä miljoonia vuosia sitten tapahtuu, mutta erilaisia tarinoita kerrotaan vaikka kuinka paljon siitä, mitä siellä mukamassa on tapahtunut. Että muista, että tiede on hieno juttu, tiede ja raamattu sopii hyvin yhteen, mutta tieteellinen menetelmä tai kokeellinen tiede ja alkuperätiede niin on yhtä kaukana toisistaan kuin itä on lännestä, että niillä ei ole mitään tekemistä, alkuperätarinoilla ei ole mitään tekemistä tieteen kanssa. Mutta tästä kuvasta sä näet, miten nämä tieteen iltasanomat kertoo ja spekuloi sillä, että kuinka ihmiselle tulee tämmöinen kännykkäkoura. Et jos on koko ajan kännykkä kädessä ja sä peukalolla sitä heiluttelet, niin sun evoluutio tuottaa sulle tämmöisen käden, että se on niin kuin valmiina kännykän käsittelyyn varten. Tai sitten tulee tämmöinen kännykkäniska, että kun sä koko ajan katot sitä konetta. Se on hyvä, kun nykyään menee raitiovaunussa Helsingissä, niin ei siellä kukaan keskustele keskenään, mutta kaikki keskustelee kännykän kanssa, eikä ne katso edes maisemiin. Ne ei tiedä sataako vai paistaa, mutta katsoo mitä somessa tapahtuu, niin kaikista niistä tulee likinäköisiä. Että se on aika surullista, kun niille tulee niskavaivoja ja likinäköisiä näistä lapsista. Et se on niin kuin huolestuttaa lääkäreitäkin tavattomasti. Sitten ainoa lihas, mitä ne podaa, niin on tämä peukalon pyörittäjälihas. Tässä on peukalon pyörittämiseen Jumala on laittanut 8 moottoria, että siitä tuleekin hyvä peukalon pyörittäjälihas, mutta muut lihakset surkastuu. Tai sitten tulee tämmöinen läppäriselkä, että kumarrutaan läppärin päälle, niin ihmisistä tulee tämmöisiä, että niillä on tämmöinen käsi ja tämmöinen niska ja selkä näin kuin ne on.
evoluutio on sopeutunut tähän tietolaitteiden käyttöön, niin tämmöistä soopaa tuolla, nämäkin on poimittu näistä tieteen iltasanomista, nämä spekulaatiot. Ja sitten sanotaan jopa, että aivojen koko kutistuu, koska aivoja ei tarvita niin paljon kuin voidaan niin kuin käyttää muistia, että erät tiedemiehet, niin en muista kuka se oli, oliko se Elon Musk vai kuka, niin on nyt siirtämässä tämmöistä muistitikkua niin kuin jonkun korvien väliin, että voisi ohittaa vaivalloiset yliopisto-opinnot, että pannaan muistitikulle kaikki. Tai Yuval Noah Harari, joka on tämmöinen juutalainen meditoiva tiedemies, niin sanoi, että kohta ihmisen aivot voidaan siirtää muistitikulle ja sitten tulostaa jossain kaukana Andromedan galaksissa ja sillä tavalla ihminen eläisi ikuisesti. Niin tällaista humpukia nämä tuottaa nämä tieteen iltasanomat ja suuret tämmöiset niin sanotut ajattelijat. Kaikki on tietysti täyttä roskaa nämä väitteet. Tai tämmöinen Dougal Dixon, joka on kirjoittanut Ihminen ihmisen jälkeen, niin kertoo, että minkälaiseksi ihminen kehittyy, kun se lajiutuu, että jos ui paljon, niin saa räpylät jalkansa ja jos ui paljon, niin sulla kehittyy kidukset. Ja siis tämmöistä niin kuin hassutusta. Ihminenhän ei lajiudu, se erottaa meidät eläimistä. Että koirathan lajiutuu, on erilaisia koirarotuja, on 500, mutta jos ihminen lajiutuisi niin kuin koira, niin silloin ihmisiä voisi jalostaa ihan erinäköisiä ihmisiä, 500 tyyppiä. Lyhyitä, pitkiä, lyhytkarvaisia, pitkäkarvaisia, pitkäsuisia, lyhytsuisia, mutta ihminen ei ole eläin. Että eläimiä voidaan jalostaa vaikka mitä muotoa. Ihmisen DNA on silleen rakennettu, että siellä on lukot. Että ihminen ei lajiudu. Sanotaan aina, että ihminen on eläin. Se on pötyä. Ei ihminen ole mikään eläin, koska ihminen ei lajiudu eikä ihmistä voi jalostaa. Et joskus ei tiedä itkisikö vai nauraisiko, lukee näitä evoluutiodosenttien spekulaatioita ja tarinoita ja tämmöisiä Dougal Dixonin kaltaisia kirjailijoita. Mistä ketut ja eri koirarodut tulivat? Koiristahan saadaan vaikka minkä näköisiä koiria, 500 koirarotua ei onnistu ihmisellä. Tai sitten luonnossa lajiutuu susieläimestä tai koiraeläimestä niin valtava nippu erilaisia kettuja ja sakaleita ja muita pesukarhuja, ties mitä. Niin mutta ei ihminen ole tämmöinen. Ihminen on Jumalan kuva. Ihmiset on 99,9% samanlaisia. Ihminen ei lajiudu. Ja ihminen on jotakin aivan muuta. Että se on huoletonta niin kuin valheiden heittelyä puhua ihmisestä eläimenä. Ei ollenkaan sinne päinkään. Eli me eletään nyt semmoisessa yhteiskunnassa, jossa halutaan eutanasia esimerkiksi sillä perusteella, että ihminen kuuluu tappaa niin kuin sairas koira, niin kuin eläin. Tai ihmistä voidaan kohdella niin kuin eläimenä, tai eläimille pitää myöntää ihmisen oikeuksia, niin kuin isoille apinoille pitäisi myöntää samat oikeudet kuin ihmisille. Tällaista hölynpölyä niin kuin esiintyy jopa arvostetuissa tiedeakatemioissa, joka perustuu tähän darwinilaiseen evoluutioon, mutta nämä väitteet ei ollenkaan perustu tieteelliseen menetelmään tai siihen, mitä me tiedetään nykyään tieteellisestä tutkimuksesta, mitä me tiedämme DNAsta, mitä me tiedämme ihmisen toiminnasta ja ihmisen suunnitelusta informaatiosta. Että on tullut todella aika palauttaa Raamatun arvovalta, osoittaa, että ihminen on Jumalan kuva ja ihmisellä on tarkoitus. Ihminen on matkalla iankaikkisuuteen. Ihmisen sydämeen on asennettu iankaikkisuus. Sinne me kaikki kaipaamme, jopa ateistit kaipaa sinne. Ainakin eräänä päivänä, kun he joutuvat hankalaan tilanteeseen, hekin kyllä rukoilevat, koska se kaipuu Jumalan puoleen on jokaisen ihmisen sydämessä. Kiitos, kun olit mukana. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hinta noin 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.